Selvä. Keitä meillä on tänään? Zombi, Wednesday ja lepakko. Ai, odota. Se on Dracula. Hän ei näytä kovin tyytyväiseltä kokoukseen, mutta kaikki kolme ovat onnettomuuden ystäviä. He ovat muuttamassa tylsiin, samanlaisiin taloihin. Kaverit, antakaa kun kerron teille idean. Minkä tahansa tylsän talon voi muuttaa tosi siistiksi paikaksi. Valmiina kokeilemaan. Aloitetaan. Toimitusmies on täällä, ja hän toi kaiken, mitä he tarvitsevat. Voi raukkaa, hän ei todellakaan ollut valmis tällaiseen tilaukseen. He vain yrittävät kiittää, älä pelkää. Ja Thing on ystävällinen, kunnes alat huutaa. Voi ei, se on loukkaantunut. Kaverit, ei hän ole outo. Te olette epätavallisia. Purkakaa laatikot ja ryhtykää töihin. Olen todella utelias, mitä sisällä on. Wednesday, sinä aloita. Voi hyvänen aika. Hän veti esiin liekin heittinen. Mitä sinä suunnittelet? Seinien maalaaminen ja niiden hiiltyminen eivät ole aivan sama asia, vaikka zombie näkee sen selvästi tilaisuutena flirttailla Draculan kanssa. Kulta, unohditko? Hän on jääkylmä. Hän rakastaa vain itseään. Vau, tuo onnistui todella hyvin. Wednesday, olet todellinen pimeän sisustuksen nero. Nuo luut näyttävät pelottavilta, mutta ne ovat todella tyylikkäitä. Tiedän, ettet pysähdy tähän. Mitä seuraavaksi? Muutama loitsu ja hämähäkit alkavat kutoa verkkoja. Karmivaa ja kaunista samaan aikaan. Ja Thing auttoi myös lisäten oman pienen kosketuksensa. Upea! Ai, odota! Zombie varastaa luusi! Ihanko totta? Hän pureskelee koristeitasi. Wednesday, älä suutu. Ehkä älä vain kutsu häntä ensi kerralla. Nyt on sinun vuorosi, zombi. Ryhdy hommiin. Puhelin? Ihanko totta? Mietin, kenelle soitan. Ja mitä tapahtuu? Oh. Mistä tuo haiseva savu tulee? Tuo on karmiva hautakivi. Ja kuka tämä tyyppi on? Odota! Onko tuo Raukka lähetti? Ai! Se on ystäväsi Ted! Ja hän ryömi esiin auttamaan sinua remontissa! Selvä! Katsotaan mitä te keksitte. Tähän asti kaikki hyvin. Vihreä maali, aivan kuin suovedessä. Ei pensseliä, ei ongelmaa. Tunnelma on loistava ja talosta tulee söpö ja valoisa. Mutta ketä minä huijaan? Seuraavaksi tulee likaa. Todella suloinen, ei lainkaan pelottava. Ja mikä tärkeintä, zombi rakastaa sitä. Oletpa mahtava apurite. Mitä hän nyt vetää esiin? Voi! Hän laittoi sammalta katolle ja löysi sinulle upean kyltin. Nyt Ted, pysy siinä ja pidä sitä. Tietävätkö tytöt edes mitä he haluavat? Eivät. Juuri niin. Joten jatka kyltin liikuttamista, kunnes zombi väsyy tai sinä väsyt. Hyvä on! Zombi, Tediltä on virallisesti loppunut sekä voima että kärsivällisyys. Mikä se on? Likaiset hiukset ja roskat. Mutta Ted näyttää itse asiassa hyvin onnelliselta. Hei Ted! Mene lepäämään maan alle ja palaa tupaan tuliaisiin. Ja zombie siirtyy sisustamaan uutta kotia. Laittaa lautoja ikkunoihin. Sammalta pitäisi olla kaikkialla. Oi, kärpäsieniä kasvamassa hänen korvasta. Kiva, todella kaunista ja mato lounaaksi. Se on niin tuoretta ja maukasta. Dracula, et vain ymmärrä. Zombi rakastaa matoja. Aivan kuten sinä rakastat verta. Talon maalaaminen verellä on täydellinen valinta jollekin kaltaiselle. Ensinnäkin, se on todella tyylikäs. Ja toiseksi, se on herkullinen. Teit töitä ja nappasit välipalan samalla kertaa. Ja jälkiruuaksi nimikkolepakot, vampyyrilyhty ja ei sallittu kyltti. Todella siistiä. Näin. Mitä? Etkö halua kutsua zombieta kylään? Voi Drag, et pääse tästä pälkähästä. Hyvä on, ystävät. Uusi tehtävä. On aika koristella talojen edustalla olevat nurmikot. Ja Thing on jo valmistanut mallin omasta pienestä kodikkaasta koirankopistaan. Älä ole laiska, Wednesday. Thing
tuo kaikki materiaali itse. Ala hommiin. Thing ei malta odottaa päästäkseen uuteen talonsa. Hyvä on! Lauta laudalla, seinä seinällä, katto päälle ja Thingillä on nyt pieni, viihtyisä koti, mutta Wednesday ei voi pysähtyä siihen. Hän tekee polun talolle suurista, raskaista kivistä, lisää hämähäkin seittiä aitaan. Mutta odota, miksi tarvitset tuolta karmivaa pääkalloa? Ai, ymmärrän. Se on postilaatikko. Todella luova. Drag yrittää kovasti myös. Hänellä on arkun muotoinen postilaatikko. Ja talon johtava matto on myös punainen. Ja tässä tulee ensimmäinen kirje. Rakastan sinua. Keneltä se voisi olla? Zombi! Pelkään, ettei sinulla ole mahdollisuuksia. Hyväksy se, et ole hänen tyyppiään. Zombi on surullinen, mutta muuttaa postilaatikon kastelukannuksen. Se on käytännöllistä. Ja tässä tulee postimies. Hei kaveri, Wednesday, olet melko suosittu. Hän tuntee tanssisi. Olet tähti, tosin hyvin kylmä tähti. Zombi, hän käveli suoraan ohitsesi. Ehkä sulaudut taloosi. Tai ehkä Wednesday loisti sinut varjoonsa täydellisellä tyylillä. Zombi, eikö kukaan opettanut sinua pesemään tavaroitasi? Onneksi postimies ei nähnyt sitä. Drag, sinullakin on kirje. Mitä tapahtuu? Voi. Mikä käänne? Postimies tarkistaa Draculan hampaita. Hän menetti järkensä vasaran kanssa ja nyt moottorisahan kanssa. Miksi tarvitset pihtejä? Et selvästikään tiedä, millainen Drag on, kun hän on vihainen. No, nyt tiedät. Juokse kun vielä voit, ennen kuin muutkin suuttuvat. Mikä ihana päivä! Aurinko paistaa niin kirkkaasti. Kaikki rakastavat aurinkoa. Kaikki paitsi Dracula. Aivan, Drag. On aika tehdä taloistasi viihtyisiä sisältä. Ei yllätys. Punainen maali tulee taas esiin. Ja nyt aurinko ei enää ole ongelma Drasille, koska ikkuna on täysin maalattu. Jäteetät! Polateral, Perselau, on kava hänen rakasta isoisästään. Todellinen sydänten murskaaja tarvitsee peilin. Se on erittäin tärkeä yksityiskohta kodissasi. Tiedän, Drag, voisit istua sen peilin edessä ikuisesti ihaillen näkymätöntä heijastustasi. Ja nyt hieman mukavuutta. Makaa arkussasi lempilelusi kanssa ja nuku vähän. Mikä voisi olla parempaa? Zombi. Siinä on rohkeutta. Mutta jälleen kerran sydän särkyy. Lopeta surullisuus, ryhdy töihin ja tee kodistasi viihtyisä. Odota, ovatko räkäsitahrat myös kirkkaan vihreitä? Päätitkö levittää ne seinälle kuin maalin? No, rehellisesti sanottuna, se ei näytä ollenkaan huonolta. Ja ravistamalla likaa itsestäsi suoraan lattialle, saadaksesi kodikkaan tunnelman. Kengät pois? Ei tarvita. Fiksu liike. Mitä seuraavaksi? Zombi. Televisio. Näyttää siltä, että hän rakentaa omaa kotiteatteriaan. Muutama tuoli, välipalapöytä ja seinällä Draculan muotokuva. No, unelmoi vain, luulisin. Ai, ymmärrän. Zombi tekee yliopistoa. Mutta ollaanpa rehellisiä, se ei ole kovin todennäköistä, rakas zombi. Varsinkin jos rakastat kokata lounasta roskiksesta löytyneistä tähteistä. Mutta zombi vaikuttaa täysin onnelliselta. Suloinen pieni talo, maukasta ruokaa ja meidän kanavamme. Se on hänen pieni, hiljainen onnensa. Mietin, miten Wednesday sisustaa talonsa. Veikkaan, että seinät ovat musta. Näetkö? Arvasin oikein. Tiukkaa ja eleganttia. Nice. Matto lattialla. Se on tietysti myös musta. Mitä olet nyt puuhaamassa? Miksi kiinnität neonlipuskoja seinään? Puuvillaa päälle ja mustaa spraymaalia. Ja mitä saamme? Vau, Wednesday! Tuo näyttää upealta. Look!
Mutta Wednesday ei pysähdy siihen. Kirjahylly. Ja lisämukavuutta tuovat pienistä luurangoista tehdyt koristeet ja rakkaan kuninkaan muotokuva. Yöpöytä, jossa on kauniita, erittäin tyylikkäitä esineitä. Ja siinä se on. Luova mieliala iskee. Täydellinen hetki istua alas ja kirjoittaa romaani. Ja mistä se kertoo? Se on vielä salaisuus. Go! Mitä mieltä olet meidän viihtyisistä taloista? Paina tykkäysnappia, jos haluaisit naapureita kuten minulla.